Muuten, jännittääkö sua, kun sä meet huomenna yläasteelle? No, eipä oikeastaan. Kiva saada uusia kavereita. Mut kai me ollaan silti vielä parhaita kavereita, vaikka mä jäänkin vielä kutoselle. Totta kai ollaan. Ei se mitään muuta, vaikka mä oon sua vuoden vanhempi ja menen yläasteelle sua vuotta aikaisempaa. Hyvä, mut me voidaan sitten hengata aina koulun jälkeen. Niinpä, ja tallilla tietystikin nähdään, koska me käydään 2 kertaa viikossa samalla tunnilla. Niinpä muuten, ensi viikolla alkaa ne vakkaritunnitkin nyt, kun kesäloma on loppu. Jep, niinpä. Huomenna on maanantai ja meillä alkaa koulu ja meillä on eka tunti sitten keskiviikkona. Eli nähdään sitten silloin. Eli lupaat, että ollaan vielä parhaita kavereita? Joo, joo, mä lupaan. Kautta kiven ja kannon. No niin, vastaan Moona. Seuraavaksi mä annan teille teidän kotitehtävän, mutta tämän tekemisessä ei ole mikään kiire, eli tähän on noin 2 viikkoa aikaa tehdä. Onko siellä puhelimessa jotain, jonka haluaisit jakaa koko luokalle? Sori, ei. Keskityt vielä hetken aikaa, kun mä annan kotiläksyt. Elikäs tosiaankin, tämän kertaisena läksynä. Elikäs kirjoitatte siis esseen siitä, mitä te odotatte tulevalta kouluvuodelta, mitkä asiat sitten saattaa jännittää ja mitkä tuntuu semmoisilta mukavilta, mitä odotatte eniten. Voit esimerkiksi kertoa siitä, että jännittääkö teitä yläasteelle meneminen ensi vuonna ja jännittääkö teitä kokeet ja ihan mitä tahansa voitte kertoa. Ja palautetaan 2 viikon kuluttua, mutta nyt välitunnille. Niin tylsää ilman Moonaa, varsinkin välitunneilla. Onneksi mä pääsen tänään näkemään sen tallilla. Hei Jemina, miss sun heppakaveris on? Yläasteella. Vieläkö sä käyt ratsastamassa niillä elukoilla? Joo. Mikä täällä haisee? Täällä haisee ihan hevosenlanta. Heh heh, onpa hauskaa. Moona saisi aina niin hyvin sanoa noille vastaan. Moona näyttäisi olevan tuolla myöskin jo. Mut kenelle se oikein juttelee? Noi ei kyllä ole meidän tuntilaisia. Moikka Moona! Moikka Jemina. Tässä on toi Siiri, Peppinen, Elina. Me tutustuttiin koulussa. Ne on samalla luokalla kuin minä. Joo, okei. Okay. Tuliks säkin yläasteelle, Jemina? En. Mä oon vielä kutosella. Mut ensi vuonna sitten. Joo, okei. Okay. Mut Moona, niin kuin me puhuttiin, niin sun pitää oikeesti tulla meidän kajoukpäivä maastoon. Ehdottomasti mä tuun. Voisiks mäkin tulla teidän kaa? No katsotaan se sitten lähempänä, kun saadaan sovittu joku ajankohta. Okei. Okay. No mut Moona, kävikö sä katsoa tuntilistat jo? Joo, mä menen leidillä ja sä menet Ristolla. Risto, jes! Mun rakas hoitoponi! Mä menen heti hakee sen tarhasta. Ai, hoitaaks toi Ristoa? Joo, se sai sen hoitohepaks just ennen kuin alkoi kesäloma. Okei, mutta Ristohan on pikkuponi. No ei se nyt mikään shettis ole ja kyllähän Risto ihan osaava poni on. No joo, mutta ei siellä kauhean korkeata voi hypätä. Niin. Eikä se pysyisi maastossa meidän perässä. No joo, totta. Moikka Risto! Sä oot maailman ihanin poni. Niin, oot ihana. Mennään tunnille. Tänään mennään ehkä puomeja tai jotain, en tiedä. Vihdoinkin mullakin on hoitoheppa, kun Moonalla on ollut jo niin pitkään leidihoitsuna. No niin, Ripa, mennään hoitopaikalle. Mentäisikö Moona tänään, kun lähdetään tallilta, niin taas sinne puistoon? Vois vaikka käydä kioskilta ostaa skarkkia tai jäätelöä? En mä tänään voi, kun mä oon sopinut, että mä oon noitten tyttöjen kaa tänään. Okei, no joku muu päivä sitten. Juu. Toivottavasti Moona ei unohda mua noitten sen uusien ystävien takia. Suitset vielä. Ärsyttävää, miksi Moona haluaa nyt koko ajan olla noittenkaan? Meidän piti olla tänään yhdessä tallilla. Moi Jemina, haluaisitko lähteä mun ja Eerikan kanssa joku päivä ponimaastoon? En mä oikein tiedä, kun mä menen ehkä maastoon Moonan ja noitten, no noitten tyyppien kanssa, jotka on tullut hoitopaikalla. Mä en muista niitä kaikkien nimiä enää. Ai noittenkaan. Mä en ehkä tiedä kannattaako, koska
ne hirveästi tykkää poniratsastajista, koska niiden mielestä ponit on lapsellisia ja noloja ja vaan pikkulapset ratsastaa poneilla. Mitä? Kyllä jotkut aikuisetkin ratsastaa poneilla. Niin, mutta ne luulee olevansa niin cooleja, niin sen takia se on niiden mielestä noloa. Ja mä en muutenkaan suosittele niinku ton porukankaan hengailua, koska ne ei oikeesti oo kauhean kivoja. Niin, ne puhuu aina kaikista pahaa. Mistä tiedätte? Hei, mun vanhemmat omistaa tän tallin ja mä käyn täällä joka päivä, niin mä näen ja kuulen ihan kaiken. Uskon, mutta mä yritän nyt sopia kuitenkin Moonan ja noittenkaan sen maastoiluun, kun mun ja Moonan pitäisi muutenkin täällä tallilla niinku hengata paljon, kun me ei nähdä koulussa enää. Okei, mutta sit kun sä huomaat, että ne on ilkeitä sua kohtaan, niin meidänkaan voi aina tulla. Okei, kiva, kiitti. Noin, maailman söpöin Risto. Mä tarvitsen hyppätä jo tässä selkään. Turvallisuussyystä hevosen selkään kannattaisi nousta vastakentällä. Joo, mä tiedän. Mut kyllä Moonakin on jo leidin selässä. No, mut ponit on paljon vekkuliimpia kuin hevoset, niin ne saattaa yhtäkkiä tehdä jotain jekkuja. No joo. Tänään saattekin mennä ihan rauhassa kahdestaan tunnilla, mutta seuraavalla kerralla teitä onkin 3, kun täällä tallilla aloittaa uusi tyyppi ratsastuksen. Oi kiva, mikä sen tyypin nimi on? Emma. Okei. Mutta mä laitan nää esteet nytten laukkapuomeiksi, niin voit tulla sitten niitä laukassa. Hyvä Moona! Sitten on meidän vuoro, Risto. Hienosti, ja sitten voitais tulla näitä puomikasoja tässä. Sä oot ihan huippuratsastaja. Ah, noi taas. Toivottavasti ne ei arvostele mun ratsastamista. Sitten vaan pidät hyvän tuntuman Jemina Riston kanssa. Näin. Tuu uudestaan, ei ihan askeleet sopinut. Eikö sinä edes puhamikasan ylipäässy? Keskity Jemina. Älä anna noitten häiritä. Jemina, tullaan sitten vielä toisessa suunnassa. Ja mä laitan nää nyt semmoisiksi kunnon laukkapuomeiksi, että nyt pitää keskittyä ja koota hevosta. Hyvä Moona! Voitte sä kuvat videoa, kun mä tuun? Joo, tuu vaan. Hyvä! Hei, kuvat tääkin. Joo. Kuvaaks toi? Niin mä pystyn keskittyä. Tytöt, lähtekää sieltä kentän laidasta pois, kun te häiritsette opetusta. Miten me voidaan häiritä täällä muka? No sitä varmaan pelottaa. No niin, tuu uudestaan. Hyvä, se meni jo paljon paremmin. Miksi sä pystynyt keskittymään? No kun mä ajattelin, kun ne naura tuolla, että ne naurais mulle. No ei varmasti nauranut sulle, sä oot vaan herkkä. Ai, okei. Miksi sä kuuttuu näin hyvät videon? Oh my god! Mille te nauratte? Siis Siiri kuvasi videoa sen puhelimella, kun Jemina meni puomit ihan sikahuonosti. Ja tässä lopussa kuuluu, kun Jemina huutaa Annille, että Anni, mä en pysty keskittyä. Sitten varmaan nolotti, kun veti niin huonosti. Mut eihän Jemina antanut teille lupaa kuvata. No mitä siitä? Haittaisi sua jotenkin? No ei se mua haittaa, mutta Jeminasta ei varmaan tunnu kivalta. Se oli hei vaan video, eikä me olla julkaisemassa sitä mihinkään, joten ihan sama. No joo, mutta näyttäkää se mun video. Joo, tässä. Tänään ei mennyt Risto tunti ihan kauhean hyvin, mutta se ei ollut sun vika. Minkä takia noillakin pitää olla samana päivänä nykyään tunti kuin meillä? Ennen mä en ole nähnyt niitä ikinä, kun ne on käynyt eri päivinä täällä.
Mennäänkö maastoon sunnuntaina, hoitopäivänä? Joo, se kuulostaa hyvältä. Mäkin voisin tulla Leidin kaa. No niin, mahtavaa! Voisinko mäkin siis tulla? Me vähän mietittiin, Jemina, että sun ei ehkä kyllä kannat tulla meidän mukaisin maastoon, koska me mennään laukkamaastoon ja sä et kyllä pysyis niinku Ristolla meidän perässä. Kyllä ponitkin on nopeita, Risto varsinkin. Ihan varmasti pysyttäis perässä. No, ehkä ei silti tota riskejä, että tiput sieltä selästä. No ei sitten. Ne ei vaan halua mua niitten mukaan. Ja Moonakin mulkoilee mua ihan oudosti. Mitä pahaa mä oon nyt tehnyt, että noi on tommosia mua kohtaan? Mut suhu voi Risto aina luottaa. Pääset takaisin tarhaan. No, kai mä sitten lähden kotiin, kun Moona ei tänään enää voi olla munkaan, kun se on noitten uusien kavereitten kanssa. Moikka Risto, nähdään ylihuomenna perjantaina, kun mulla on toinen tunti. Moikka! No, millainen oli vuoden eka tallipäivä? Oliko kivaa? En nyt tiedä. No, mikä on? Moona on saanut sieltä sen uudesta koulusta kavereita, ja ne sen uudet kaverit käy Rampon tallillakin, ja nyt se oli koko aika vaan niitten kaa siellä tallilla. No toivotaan, että tää nyt olisi vaan joku tämmönen vaihe, että Moona yrittää kuulua joukkoon siellä uudessa koulussa ja yrittää saada sieltä uusia kavereita. En mä usko, että toi jatkuu pitkään. Toivotaan. Mä en tiedä, miten Moona on voinut muuttua parissa päivässä noin paljon. Mä en ainakaan halua niitä sen uusien kavereiden kanssa, koska ne on semmosia ilkeitä. Ei sun ole mikään pakko olla heidän kanssaan. Kyllä sä saat muitakin kavereita. Mutta hei, jos mä annan sulle vähän rahaa, niin haetko sieltä kiskalta meille karkkia, niin voitais vaikka katsoa joku elokuva yhdessä? Joo! Noniin, hyvä! Mitä sais olla? Mä otan varmaan noita karkkeja, mitä tuolla ikkunalaudalla on. Näitä? Joo. Okei, mä laitan sulle pussin valmiiksi. Joo, mä venaan. Onks tuolla Moona ja noi? Siis niin kiva, että me tutustuttiin suhun. Niinpä, harmi kuin ei aikaisempaan, kun... No, meillä on ollut vain eri päivänä tunnit, niin ei ole nähty. No mut onnes nyt tutustuttiin. Kuinka kauan sä oot muuten sen Jeminan tuntenut? No siis koko ala-asteen. Miten sä oot kestänyt sitä niin pitkään? Ai miten niin? Ei pahalla, mut se vaikuttaa aika ärsyttävältä, vaikka mä sitä silleen tunnekaan. Mut silleen kun se koko ajan kyseli sit maastuus, että pääseekö meidän kanssa, niin ärsyttävää. Niin, no ehkä vähän. Se voi ihan rauhassa mennä niitten muitten nolisten kanssa. Karkit! Kuka tätä oveekin on oikein paiskoa? Mitä on? Mä oon yksin, en mä jaksa kattoo mitään. Mikä hätänä? No harmittaa vaan! Mene pois. Jos haluat puhua, niin muistat, mä oon täällä. Mä inhoon Moona ja sen uusia kavereita. Perjantaita kaikille! Tänään mä haluaisin esitellä teille meidän uuden luokkalaisen, joka muutti tänne Helsingistä. Moi, mä oon Emma. Toi on ihan varmasti se sama tyyppi, joka tulee meidän tunnille Rampon tallille. Sä voit mennä Emma istumaan tonne Jeminan viereen tonne luokan perälle. Moikka Emma, mä oon Jemina. Moi. Aloitaanko ratsastaa Rampon tallilla? Joo, mulla on tänään eka tunti. Oh my god, sä tuut saman tuntiryhmään, missä mä oon. Anni kertoi siitä viime tunnilla. Oikeesti? Vähän kiva. Nyt mulla on joku tuttu, kenen kanssa olla siellä. Joo, mä voin esitellä sulle sit paikkoja ja kaikkea. Joo, okei.
No niin, hiljautetut siellä takana. Nyt aletaan opiskelemaan matikkaa. Matikka mun inhokkiaine. Sama. Tässä on Risto. Risto on mun ihana hoitoponi. Oi, onpa se ihana. Niin on, Risto on paras, mutta mä en tänään varmaan pääse ratsastamaan sillä, kun mä ratsastin sillä viimeksi. Aa, voi harmi. Keitä tuo tunnin nyt menee? Onks nekin sun kavereita? Siellä menee tommonen vähän ehkä kokeneempi ryhmä ja sit tossa penkillä istuu Moona. Me oltiin parhaita kavereita, mut mä en oo ihan varma enää. Se on nyt käytäytynyt tämän viikon niin oudosti, kun se meni yläasteelle. Ja noin sen uudet kaverit, jotka tossa tunnilla on, niin on samalla luokalla kuin se. Ja ne ei tykkää musta ja ne puhuu musta pahaa. Mitä vitsiä, onpa inhottavaa. Mut mennään katsoa tuntilistaa. Se on varustehuoneessa, tuu perässä. Kenenkaan Jemina jutteli? Onko siellä joku uusi kaveri vai? Mä menen näköjään Fasulla, sä meet Emma Shiralla. Ja Moona menee näköjään Lyydialla. Haluaisitko sä auttaa mua yhdessä jutussa? Joo, totta kai. Missä? Sunnuntaina kun on hoitopäivä ja Moona on menossa maastoon noitten sen uusien kavereitten kanssa ja ne ei halunnut ottaa mua mukaan, niin mä ajattelin, että mä lähden kanssa mettään, mä menen johonkin puskaan piiloon ja säikätän ne ihan täysiä. Mut sä jäät kiinni heti. Ei vaan, mä vaan karjun sieltä puskasta, en mä tuu esiin. Mä karjun niinku joku eläin, ja sit kun ne hevoset pelästyy ja lähtee karkuun, niin ei kukaan ehdi katsomaan, kuka siellä puskassa oikeesti on. Onkohan toi nyt ihan järkevää? No, ne on ollut niin ilkeitä, niin niitten kuuluu maistaa omaa lääkettään. Mut kostaminen ei ikinä oo hyvä vaihtoehto. No, mä tein sen silti. Okei. Okay. Tässä tarhassa on Shira, se on tää valkoinen tamma tässä. Oi, se näyttää nätiltä. Jep, mä käyn hakemassa Fasun, niin sä voit mennä jo Shiran kanssa tonne päätalin edustalla olevalle hoitopaikalle. Mä tuun perässä. Mennäs huomen keskustaan shoppailemaan. Joo, mennään vaan. Tuuks säkin, Moona? Joo, totta kai. Tervetuloa Emma meidän tallille ja kiva kun olet päässyt reippaasti tallin rutiineihin mukaan. Jemina vissiin auttoi sua. Joo, Jemina auttoi. Tänne tallille tulee vaan näitä noliksia. No ai jaa. Seuraavaksi voitais tulla semmoista tehtävä vasemmassa kierroksessa, että rapaatte aina lyhyen sivun ja pitkän sivun sitten kävelette. Mä en yhtään tykkää mennä noitten ohi. Miksi niitten pitää kattoa aina? Tullaan pikkuhiljaa myös sitten laukkatehtävää, mutta tää on vähän erilainen siirtymistehtävä. Nimittäin tässä otetaan molempiin päätyihin päätyympyrä ja päätyympyrästä puolet laukkaa ja puolessa välissä sitten otetaan jo raviin, että ei mennä koko päätyympyrää laukassa. Moona voikin sieltä näyttää mallia. Eli puolet laukkaa ja sit raviin, hyvä. Moona, sä voisit siirtyä meidän kokeneempien ryhmään jo. En nyt ehkä ihan vielä. No, ei se kaukanakaan ole. Hyvä Shirakin siinä. Hienosti. Anni, tuuks nopea auttaa tyhjentää tätä heinäkuormaa? Joo, mä tuun. Elikkäs mä käyn nyt nopeasti tuolla Mian luona, mulla menee siellä 5 minuuttia, niin kävelkää sillä aikaa. Kouluratsastus on vähän tylsää. Kumpa vois mennä estetä ikuisesti? Niin. Hei Jemina, minkä takia sä et oo laittanut mun mitään snappiin pari päivään? Mä oon ajatellut, että sä et halua, että mä juttelen sulle. No. No ei se halukkaan. Niin, tota mä just tarkoitin. Mä kuulin pari päivää sitten, kun mä olin näkemässä karkkiin sieltä kioskilta, ja te olitte siellä, ja te puhuitte musta pahaa siellä. Oliko se siellä? No joo, ja on tullut ihan harvinaisen selväksi, että te ette halua olla munkaan. No hyvät vihdoinkin tajusit. Älä Jemina välitä tosta. Mut onneksi sulla on hei uusi looserikaveri. Ei oo mikään looseri. No,
Onpahan melkein pillitätte nyt jo. Eikö sulla Moona mitään sanottavaa tohon? No, miten sä oot voinut muuttua noin paljon viikossa? Sä lupasit, että me pysyttäis parhaina kaverina, vaikka sä menisitkin yläasteelle. Sä lupasit! Älä välitä tosta, Jemina. Oh my god. No, mitäs täällä on käynyt? No ei mitään. Okei, no jatketaan sitä laukkatehtävää sitten oikeassa kierroksessa. Meidän kannattaisi muuten varmaan kertoa Annille, että noi niinku vähän kiusaa meitä. Ei, en mä ainakaan halua kertoa. Entä jos ne alkaa kiusaa lisää? No, en mä uskosi, kun aikuinen niille sanoo, niin kyllä mä uskon, että ne sitten lopettaa. Mut ei siitä voi olla ikinä varma. Kannattaisi silti yrittää. Ei! Sovitaan nyt vaan, että nähdään silloin sunnuntaina 10:00 aamulla ja sitten tehdään se mun suunnitelma, okei? Okay? Okei, jos sä niin haluut. Joo, moikka. Toivottavasti se vielä muuttaa mielensä. Ne ei näytä olevan vielä täällä, niin mennään hetkeksi aikaa Harja Ristoa pesupaikalle. Entä jos jollekin niistä sattuu jotain, jos ne tippuu hevosen selästä, kun sä pelästytät ne? No, nehän on niin hyviä ratsastajia, niin ei ne nyt semmoisesta tipu. No sä saat tehdä mitä sä haluat, mä tuun vaan sun mukana, mutta tää oli sit sun idea. Joo, tää on ollut ihan täysin mun idea. Sä et ole ollut millään lailla tässä mukana. Noni, nyt ne tulee. Sori Risto, sä et nyt valitettavasti pääse mukaan, koska muuten ne kuulis ja näkis meidät. Let's go. Eikö sä oon menossa Jemina ratsastamaan sun ihanalla hoitoponilla? Varmaan lähti meitä karkuun. Moikkaripa, nähdään pian. Mä käydään tekemässä vain yksi juttu. Ja nyt äkkiä sinne mettään, että me ollaan ennen niitä siellä. Niitä ei näytä tallialue enää, ne lähti oikeesti. Varmaan ne jossain kahviossa istuu. No ihan sama missä ne on, koska me lähdetään maastoon, niin eipä tarvi murehtia. Otetaan pikku laukkapätkä vaikka. Joo. Hop! Äkkiä. Ne menee ihan varmasti sille yhdelle laukkasuorelle, mikä tuolla metsässä on. Meidän pitää vaan juosta, että me kertään sinne ennen niitä. Okei. Mut Jemina, sä kerkeet vielä perumaan tän. Sun ei tarvit tehdä tota. Mä haluan vaan vähän säikäyttää niitä. Mut oikeesti. Ei kannata kostaa. Vaikka ne käyttäytyykin sua kohtaan huonosti, niin ei sun tarvitse tehdä niille mitään. No mä tiedän, mut silti mä toisaalta haluun, mut mä toisaalta en halua, mut nyt ei oo enää perääntymistä. Let's go! Noni, tää on täydellinen. Entä jos ne ei tuukaan ollenkaan tästä ohi? Kyllä ne tulee, niin miten mä näen ne jo. Hyvä, ravia! Teeks mä tänne? Okei, mä en tee sitä. Hyvä päätös. Hyvä lady! Lady! Jemina! Tossa, mitä tapahtuu? Lady! Mä tipuin. Se pelästyi jotain. Tulkaa auttaa! Pelottelitte sitä siellä? Se ei ollut tarkoitus. Mä en saa happea kunnolla. No voi jesta, soita nyt sit hätänumeroon. Osuuks lady siihen, kun se pukitti?
Joo, selkään. Tossa ei voinut käydä hirveän hyvin. Missä mä oon? Hei Jemina, ota ihan rauhassa, sä oot sairaalassa. Hevonen potkasi sua selkään, mutta onneksi sulla meni vaan ilmat pihalle ja selkälihakset tulevat olemaan varmastikin kipeitä, joten sen takia sulla on ratsastuskieltoa 2 viikkoa. Mitä kävi? Ai niin. Missä Jemina kertoi, että Moni ja ne kaverit ovat olleet niin ilkeitä sua kohtaan? Mä kerroin niille kaiken. No mä ajattelin, jos lapsellista mä kertoisin. Se on kuule lapsellista niille kiusaajille, että he käyttäytyvät niin. Anni, onks Moone ja Lady kunnossa? He ovat aivan kunnossa, mutta Jemina, minkä ihmeen takia sä olit siellä puskassa? Sori. En mä tiedä mikä muuhun meni, mä vaan halusin ehkä kostaa. Moone ja sen kaverit kiusaa Jemina ja kiusaa varmaan muitakin. Ne puhuu kaikista pahaa ja haukkuu. Juu, Vilma kertoikin mulle, että he osaavat olla aika inhottavia ja mä aion huomenna tallilla pitää heille kunnon puhuttelun asiasta. Milloin mä pääsen pois täältä? Vielä yön yli pitää olla täällä tarkkailussa. Sitten kun pyysit, niin tuu säkin tallille, niin saadaan selvitettyä tämä juttu niiden muiden kanssa. Joo. No niin, mutta nyt vaan lepäät. Se oli sen ihan vitsin oma vika, mitäs meni sinne puskaan? Niin, ei mistä sinne käsketty? Jemina teki myös väärin, mutta olisiko hän tehnyt sitä, ellei te olisi kiusanneet häntä? En usko. Jos te olisitte olleet mukavia Jeminaa kohtaan, hänelle ei olisi tullut tarvetta tehdä noin. Jos mä vielä koskaan kuulen, että te käyttäydytte jotakuta kohtaan tällä tavalla, niin te ette ole enää tervetulleita tänne tallille. Te ette ole yhtään parempia kuin kukaan muukaan. Mikään ei oikeuta teitä kiusaamaan toista. Joo. Ja saatte pyytää Jeminalta anteeksi, kun hän pian tulee tänne. Sori Jemina, että me oltiin sua kohtaa ilkeit. Jep, sori. Sori, anteeks. Saatte anteeks, mä oon kans pahoillani, että mä tulin sinne mettään säikyttää, vaikka loppujen lopuksi mä en oikeesti tarkoittanut säikäyttää, mut Lady pelästyi silti. No niin, hyvä. Mä toivon, että asia on nyt loppuun käsitelty. Joo. Haluaisitko sä Emma ensi hoitopäivänä ratsastaa Ristolla, kun mä en nyt 2 viikkoa voi ratsastaa, niin hoitopäivänä sä voisit mennä sillä vaikka, kun sulle ei vielä ole omaa hoitoheppaa? Joo, totta kai, se olisi tosi kivaa. Tuuksä Moona? Joo, mä tuun. Ja siinä oli se, mitä mä odotan eniten 6-luokalta. Kiitos Aino. Ja seuraavaksi oli sitten Jeminan vuoro. Okei. Voit aloittaa. Mä ajattelin ensin, että mä kirjoittaisin siitä, että mä odotan 6-luokalta hyviä koearvosanoja ja kivoja koulupäiviä, mutta nyt parin viikon aikana on tapahtunut kaikkea semmoista, että mä en oikein pystynyt kirjoittamaan kunnolla, mutta mä päätin, että mä kirjoitin tämmöisen lyhyen sitten semmoisesta asiasta, mitä mun nyt on tässä parin viikon aikana käynyt, eli siitä, miten sanoilla on tosi suuret vaikutukset. Vielä 2 viikkoa sitten, mä en tiennyt miltä kiusaaminen tuntuu. Mulla oli paras ystävä ja mä olin innoissani 6-luokan alusta. Mut kaikki kuitenkin muuttui, kun mun paras ystävä alkoi uusien yläasteystäviensä kanssa kiusata, puhua pahaa ja jättää mua ulkopuolelle. Mä en tiennyt, että toisen ihmisen sanat ja teot vois tuntua niin ikäviltä. Ja vaikka se kiusaaja sanois, että se on vaan vitsiä, ei se todellakaan siltä tunnu. Musta tuntui niin pahalta, että mä aloin miettimään, miten mä voisin kostaa.
Onneksi mä sain uuden ystävän, joka kertoi mulle, että kostaminen ja kiusaajan tasolle alentuminen ei ole koskaan hyvä idea. Kumpa mä olisin vaan kuunnellut häntä vähän aikaisempaa. Onneksi asia tuli kuitenkin julki aika nopeasti, ja kiusaaminen ei jatkunut kovin pitkään. Ja tähän loppuun haluan sanoa vielä, että jos te koette kiusaamista, niin kertokaa siitä jollekin luotettavalle. Älkääkä pitäkö niitä asioita yksin sisällänne. Moi. Moi. Ei Emina, mikä muhun meni, mä oon pahoillani. Mä jotenkin halusin, että tykkäis musta. Okei, no missä ne nyt on? No mä tajusin, että mun ei ehkä kannata olla niitten kanssa, jos mä joudun muuttamaan itteäni sen takia. Niin. Voitaisko me olla vielä kavereita? No, kaipa me voidaan olla. Mut Emma on sitten kans meidän kaveri. Oikeesti? Joo, totta kai. Hei, mut loppuu vauhdit. Wow, ei kovaa! Oh, joo, täysiä!